operaattori DNA on viasta, jonka vuoksi satojen ihmisten puhelimet ovat lähettäneet tekstiviestejä useaan kertaan. Lisää osoitteessa mtvuutiset.fi. Ja huomisaamu on sateinen suuressa osassa maata. Etelä- ja Keski-Suomessa sateet väistyvät ja tuuli voimistuu päivän aikana lännestä alkaen. Pohjoisessa sateet jatkuvat koko päivän. Itä-Lappiin voi sataa iltaan mennessä 50 mm vettä. Tänään moottoriurheilussa oli draamaa ja menestystäkin. Juuri näin. Kaksi suomalaista palkintokorokkeella sekä rallin MM-sarjassa Kalle Rovanperä jo upea voittoon, että dramaattisessa Formula 1 Italian osakilpailussa niin Bottas nousi viimeisestä lähtöruudusta kolmanneksi. Näistä aiheista. Aika monen saa. No niin, siinä on hyvät aiheet. On siinä. Ja seuraavaksi kilpaillaan, kuulkaas, rumuudessa. Tudelassa Espanjassa Navarran alueella on nimittäin jälleen ollut paikallisten tomaatin kasvattajien vuoden jännittävin hetki. Ken on kasvattanut rumimman tomaatin? Kyseessä on paikallinen pihvitomaattina tunnettu Marmad-lajike. Ja rumuuden lisäksi mitattiin myös tomaattien makuja. Kumman valitset, sen maun vai ulkonäön? Pistän silmät kiinni ja nautiskelen. Nautit, hyvä. Nautitaan me kohta tulosruudusta ja kiitämme tässä näkemiin. Näkemiin. Säästöpankki on tutkitusti yrittäjän paras ystävä. Asiakastyytyväisyytemme on huippuluokkaa ja palvelumme kerää kiitokset.